se jotain juttua, ja mä sittenkin puhun tästä, koska, no mä puhun tästä kuitenkin, eli se jotain, se on nimikirjaimet, ei ole mun nimikirjaimet, se on taas TL, ja kyllä mä sittenkin puhun tästä, vaikka mä sanoin, että mä puhun. Tää on siis tää muototukkainen nimi, se ei. Niin. Sitten on tällainen kirppari, ja niin nainen, sillä ei ole äänteestään, eli takanilla äänteestään. Sitten on tällainen flamingo, sillä on reikä, ja sillä lukee äänteessä jalassa. Ja sitten on tällainen mantteri, sillä on tässä magneetti ja ei ole äänteestään. Se on tällainen special edition hissi, sillä on reikä ja tässä on toi hetki. Ja toivottavasti joku noista kävi kyllä, koska jos ne ei käy, mutta mun mielestä mä näen vielä hyviä. Jos ne ei käy, niin mä voin tehdä kohta uuden videon. Niin nyt tää loppui. Heippa! Mä vielä näytän näistä. Tämä.